Nukkumatti Unituki on valmistettu hygieenisestä lämpömuovautuvasta muovista. Tuote muotoutuu yksilöllisesti jokaisen omaan suuhun sopivaksi. Unituen käyttöön sopeutuu jo muutamassa yössä. Seuraavaksi esittelemme, miten Nukkumatti Unituki otetaan käyttöön. Huomioithan, että tuotteen muotoilu tehdään vain kerran. Myös käyttöohjeet tulee lukea huolella. Muotoilussa tarvitset kattilan veden kiehauttamiseen, kellon mittaamaan muotoilussa kuluvia sekunteja, pienen astian, jolle laskea suukappale jäähtymään, sekä peilin sovitusta helpottamaan. Aloitetaan unituen muotoilu asentamalla kieleke suukappaleeseen. Työnnä kieleke suukappaleen edessä olevan aukon läpi niin, että kielekkeen pää tulee hieman ulos aukosta. Ja sen jälkeen meillä on keitettyä vettä ja keitetty vesi kaadetaan lasiin. Annetaan veden jäähtyä noin 20 sekunnin ajan. Ja sen jälkeen laitetaan unituki kielekkeen avulla kuumaan veteen niin, että se peittyy kokonaan. Pidä suukappaletta vedessä noin 18 sekunnin ajan. Nosta suukappale varovasti vedestä. Suukappale on nyt hyvin pehmeä, eli käsittele sitä varovasti. Älä poista sovituskielekettä suukappaleesta. Aseta suukappale suuhun hampaiden väliin. Suurempi lovi ylöspäin. Varmista, että hampaat ovat tuen sisällä. Älä vahingoita tuen reunoja. Työnnä alaleukaa eteenpäin niin, että ylä- ja alaleuan etuhampaat tulevat vastakkain. Voit käyttää sovittamisessa apuna myös peiliä. Pure suukappaletta reilusti. Ime suukappaleesta ilmaa pois. Paina kielellä ja huulilla suukappaletta tiukan sovituksen saamiseksi. Paina sormilla suukappaletta siten, että suukappale painuu ikeniä ja hampaita vasten. Varmista, että tuki tulee muotoiltua hyvin myös takahampaiden osalta. Pidä suukappaletta suussa minuutin ajan. Tämän jälkeen laske se kylmään veteen 2 minuutiksi. Poista sininen muovikielike vasta nyt. Suukappaleen tulisi nyt istua tiukasti ylä- ja alahampaille. Voit toistaa sovituksen kokonaan uudestaan, jos suukappale ei tunnu istuvan hyvin.